Very good evening, Christmas evening from Finland. Oikein hyvää jouluiltaa, joulupäivän iltaa kaikille. And warmly welcome into our a special broadcast Blessing the Animal Kingdom. Sydämellisesti tervetuloa tähän meidän erityislähetykseen, jossa siunaamme eläinkuntaa. The animals, our smaller little sisters and brothers. Eläinkunta, joka on meidän pienempiä ja sisariamme ja veljemme. I met once a beautiful native Indian grandmother Sarah, who was every single evening she had a special ceremony, Thanksgiving ceremony for the day. Kerran tapasin aivan ihastuttavan Amerikan intiaani isoäiti Sarahin, joka ilta hänellä oli tämmöinen erityinen rituaali, jossa hän kiitti luomakuntaa. She was coming from the turtle tribe. Hän tuli kilpikonna heimosta. And they had this kind of a ceremony where she was blessing every single thing in the universe. Ja tuo seremonia oli, jossa hän kiitti kaikkia mahdollisia asioita universumissa. And there was one part where she was going through the animal kingdom. Ja oli osa, jossa hän meni sitten läpi eläinkunnan. She was blessing the winged ones, the winged brothers and sisters, the brothers and sisters who were crawling, brothers and sisters who were swimming, who were in the waters, the four-legged sisters and brothers, sisters and brothers without legs, sisters and brothers of insects, calling them the colored ones. And it was absolutely amazing ceremony of gratitude. So she was giving the gratitude to every single species, and the idea for her to give the gratitude for animals was, one of them was that they are bringing for us joy. And also that they are teaching us. Tuo äiti Sarah kävi läpi kaiken maailman eläimet, lentävät siskot ja veljet, ne jotka ovat vesissä, jotka ryömivät, joilla on 4 jalkaa, siivekkäät, kaikella lailla. Ja ydinasia oli, että hän antoi kiitoksensa näille eläimille, koska he tuovat meille iloa ja opettavat meitä. When I was just picking up a few images, you know that there are thousands, and I don't know, there are so wonderful images that we should have one day just looking in the wonderful, beautiful images of animals. Kun keräsin näitä kuvia tähän, niin totesin, niitä on siis tuhansittain ja eikä tiedä mitä valitsisi, ja sitten, että meidän tulisi olla koko päivä katsoa eläinten kuvia. I hope they are giving also upliftment to your hearts. Thus they were really uplifting mine. Toivon, että ne kohottavat teidän sydämiänne, sillä ainakin ne kohottavat minun. Hopefully you have, if you don't have any pets, but I hope that you have had some special occasion or some special experience with our smaller brother or sister. Toivottavasti kaikilla on oma tarinansa eläinten kanssa, ja teillä on ainakin yksi kokemus, jossa olette olleet kosketuksessa pienemmän sisaren tai veljen kanssa. The animals, they need us. Eläimet, he tarvitsevat meitä. And especially during this time, because of the global climate warming, eläimet tarvitsevat, koska ilmastonmuutos on joka päiväistä.
they need our help at the moment. We have been destroying so much of their natural surroundings that animals will not survive without our help. Eläimet tarvitsevat nyt tällä hetkellä meidän apuamme, sillä eläimet ei tule selviämään ilmastonmuutoksesta ilman ihmisen apua. We have been destroying their places, their natural places where they are living. Olemme tuhonneet heidän luonnollista asuinympäristöä. So let us have one aspect of our work that we will become more and more aware all the time, that we will not forget animals at this time when we are fighting with all of the other problems. But let us remember that for us, because we have very special relationship with animals, we ourselves, before the fourth decree, we still can be looked that we belong to animal kingdom. And when think that we are only perfected humans when we are fifth degrees, so we have long way to go for that. Ja jos ajattelemme, että me kuulumme itse asiassa vielä eläimiin ennen neljättä vihkimystä ja viidentenkin vihkimykseen on pitkä matka, jolloin ihminen vasta on täydellistynyt ihminen. So while we have to help humans, I mean that we have to help animals, the animals are, and they have been helping us long time. Samalla kun meidän tulee auttaa eläimiä, niin eläimet ovat auttaneet meitä hyvin kauan. It is very interesting relationship with human kingdom and animal kingdom that we humans, we have certain animals which are closer to us. We can think about horses, cows, sheep, pigs, chicken, all of those that we are domesticating. And that is the special relationship, how the animals are nearing the human kingdom. Tämä ihmeellinen yhteys, joka meillä on eläinkuntaan, on se, että me pidämme eläimiä lähellämme. Ajatellen hevosia, lehmiä, lampaita, kanoja ja sikoja, jotka ovat enemmän lähellä meillä. Me teemme niistä kotieläimiä. And of course, when we think about cats and dogs, of course, and many other animals that we are keeping closer to us, we have to, and would be very good for us, every day remember that there is this transition going on behind the scenes. Olisi hyvä muistaa joka päivä, kun meillä on koiria ja kissoja ja muita eläimiä ympärillämme, että tuo lähestyminen eläinkunnasta on tapahtumassa ja me olemme yksi osa tekijä siinä ketjussa, and we are one part of the chain. I wanted to point out or tell you a little bit about Finnish horse, Suomen hevonen. This horse is very special and very dear to our nation, to our people. Tuo Suomen hevonen on hyvin rakas ja tärkeä meille suomalaisille. It is said that without this horse we would not have been winning the war either. Sanotaan, että me olisi voittaneet sotaa ilman tätä hevosta, or we would not have been surviving without this horse. Taikka emme olisi selvinneet ilman tätä hevosta. This horse is very stern, very persistent, stand a huge amount of pressure, is very calm, and have a strong heart. It is able to show the love strongly, and we can see that it has very humble inner being.
Tämä meidän Suomen hevonen on hyvin nöyrä ja se on sitkeä ja kestävä ja osaa ilmentää rakkautta ja pystyy kärsimään suuria ja kantamaan suuria painoja sisäisesti ja ulkoisesti. So we are very grateful for this horse, our whole nation. Meidän koko kansamme on hyvin kiitollinen tälle hevoselle. The animals are, and every single country has their own special animals, I'm sure. Olen varma, että jokaisella maalla on omia erityisiä eläimiään. So we are very grateful for these helpers. Maybe we don't even remember that every day, that how much we are depending on them and how much we should be grateful. Ehkä emme muistakaan joka päivä, mitenkä kiitollisia meidän tulisi olla. But then we look a little bit amazing things about animal kingdom. There are so many hundreds of amazing species. Just for they were coming along, and I had never seen this kind of animals before. The earlier was the blue dragon, and this is called black and gold sucking slug. So we have amazing species on this planet still. Meillä tällä planeetalla on silti ihan ihmeellisiä eläimiä, että näitäkään en ollut koskaan nähnyt. Then we have absolutely amazing butterflies which are bringing colors, and hopefully they are surviving, because what I have read, the butterflies are disappearing all over the planet. Toivottavasti perhoset selviävät, sanotaan, ja olen lukenut, että ne ovat häviämässä kaikkialta maailmasta. So let us have a special blessing for butterflies. Laittakaamme erityinen siunaus kaikille perhosille. And then let us remember also that birds are really close to us. And then that they are one of the means how the angel kingdom is making the transition towards the human kingdom. Muistakaamme, että enkelikunta tuon lintujen kautta tekee transitiota lähestyen ihmiskuntaa. And all of their singing throughout the spring and wherever we have the birds singing, it is reminding us, or that is the story which tells about the birds, that they are bringing the heaven to earth. Sanotaan, että lintujen kautta tulee taivas maan päälle. So we are very grateful of birds. Olemme hyvin kiitollisia linnuille. Now we have a little bit extend our awareness of those animals which are living in extreme conditions. Ja sitten viritämme tietoisuutemme eläimiin, jotka elävät ihan mielettömissä olosuhteissa. And in those extreme conditions, these animals are fighting for their survival. Ja näissä suuremmissa vastoinkäymisissä, vaativissa olosuhteissa, eläimet taistelevat elonjäämisensä puolesta. Let us remember now all these animals which are in very extreme places and bringing joy to those places. Muistakaamme nyt niitä eläimiä, jotka ovat hyvin vaativissa paikoissa ja tuovat iloa sinne. And do their one kind of very special job. But we are not aware what it is. Why God has been placing them in those places. What kind of quality is developed there.
muistamme näitä pieniä eläimiä ja ihmettelemme, miksi Jumala on ne asettanut sinne, mikä on se laatu, minkä tulee kasvaa siellä. Let us send our blessings to those animals. Ja lähettäkäämme siunauksemme näille eläimille. Kisna
In death experience we are all related together in the mystery of the life on earth. Kuolemassa me kaikki olemme jollain lailla sidottuja tuohon mysteeriin, elämän mysteeriin maan päällä. Our planet is the planet of sorrow, and it is related to that what is going on in the solar system, how we are becoming the beings of love. Tämä planeetta on surujen planeetta ja jollain lailla se liittyy siihen prosessiin aurinkokunnassamme, kuinka meistä tulee rakkauden olentoja. Love is expressed in all kinds of ways. Rakkautta ilmennetään tällä planeetalla kaikilla tavoin. We really hope that all of us we have some connection to animals, and also to that you are able to witness how amazing is animal kingdom in that, how the love is expressed there and the care. Toivomme todella, että kaikilla meillä on kokemusta siitä, miten eläinkunnassa ilmennetään rakkautta ja välittämistä. Of course we always see that between the mother and the little babies. Näemme sen aina, kun puhumme äidistä ja pikkulapsista. But there are also just so amazing stories about the love and care between and beyond the species. On ihan ihmeellisiä tarinoita, joissa rakkautta ilmennetään läpi lajirajojen. We are not going now into that in stories, but we just have these few images. Emme mene näihin tarinoihin enemmän, mutta joitakin kuvia. And those who say that there is not in animals some intelligence, they are wrong. Ja ne, jotka sanovat, ettei eläimissä näy älykkyyttä, he ovat väärässä. Animals can show so strong loyalty and love. Eläimet pystyvät ilmentämään niin suuresti rakkautta ja uskollisuutta. In general, we can say that the animals express the sixth ray as the third ray. But there is in loyalty for instance, in dogs, that has to be one of those means how the dogs are reaching to human kingdom. Ja tuo uskollisuus täytyy olla koirissa se, millä lailla koirat tavoittelevat ihmiskuntaa. I think that every one of us, we know at least one story of that, how it is expressed. Varmastikin tiedämme yhden tarinan ainakin, missä se näkyy. And while we are guarded by the dogs, we are also the guardians. We humans, when we have our pets, let us remember that we are their masters, and one day we are somewhere there beyond the border, and we are looking after our human disciples who now are pets. Ja jonain päivänä me olemme tuolla toisella puolella mestareina ja katsomme meidän oppilaitamme perään, jotka ovat silloin oppilaita. And these relationships, how they have been formed in past lives, who knows? Ja nämä ihmeelliset yhteydet, jotka ovat muodostuneet eri elämissä, mistä me niistä tiedämme. But these friendship and love is carrying beyond. Ja tämä rakkaus ja yhteys vie meidät kaiken tuon ajan läpi. So now we will bless our pets. Nyt siunaamme meidän omat
eläimemme, meidän eläinystävämme in your mind, or if they are now around you, we will bless the dogs, the cats, horses, whatever they are. So bring them in your heart. Tuo nyt omat ystäväsi, ovat ne kissoja, koiria, hevosia, mitä tahansa. Tuo ne sydämeesi. All of that joy that they are bringing for us, kaikki se ilo, mitä he meille tuovat. Go through in your mind. Käy sitä läpi mielessäsi. Yes, here in Finland we have this habit that during the Christmas all our animals are remembered too. Täällä Suomessa meillä on tapana, että kaikki meidän eläimemme muistetaan niitä jouluna. I remember how my grandfather always brought something special to the cows on Christmas Eve, kuinka pappani toi aina jotakin erityistä lehmille jouluaattona. My grandmothers and my grandmother and my grandfathers and neighbors, they remembered animals and they were blessed. And that is a habit in some churches around the world as well. Me joillakin kirkoilla on myös tapana siunata eläimet. So let us now in the group bless our pets and give our deepest gratitude, the joy they are bringing and the work, the inner spiritual work, what they are doing in animal kingdom. We might not know anything about that, but something they are doing. Vaikka emme tietäisi, mitä erityistä henkistä työtä eläimet tekevät omassa eläinkunnassaan, niin muistakaamme myös sitä ja antakaamme kiitoksemme heille.
the Christ was born. The animals around him. Kristus syntyi eläinten ollessa hänen ympärillään. The shepherds who were with the sheep, they heard the message first. Myöskin paimenet, jotka olivat kedolla lampaittensa kanssa, kuulivat ilosanoman ensimmäisenä. The Christ is the one which is uniting these kingdoms. Kristus on se, joka yhdistää nämä luomakunnat. We will let you now to contemplate during few pieces of music. Annamme nyt teidän pohdiskella omilla tahoillanne muutaman musiikkiosuuden kautta. And there are some images just giving us some connection to the so many species on earth. Ja sitten taustalla on muutamia kuvia, jotka antavat meille yhteyden näihin moniin lajeihin, jotka ovat maan päällä. Let us bring the Christ into animal kingdom. Viekäämme Kristus eläinkuntaan. And let us bring the Spirit of Christ into those humans who are making the laws, protecting animals. Ja viekäämme Kristus henki kaikkialle sinne, jossa tehdään lakeja, jolla suojelemme eläimiä.
Dearest friends, we wish you very beautiful Christmas time. Merry Christmas. Toivotamme teille kaikille ihanaa joulun aikaa, hyvää joulua. Very blessed Christmas time to you and to your pets. Sinulle oikein siunattua joulun aikaa ja eläinystävillesi. We close our broadcast here, but we are thinking of you with gratitude. We are thinking also our animal friends with gratitude. Ajattelemme teitä kaikkia kiitollisina ja kaikkia eläinystäviämme kiitollisina. Many blessings from here, from Finland. Oikein paljon siunauksia täältä etelästä. And next time when we meet again, it is going to be a long 13 hours New Year's Eve vigil. So until then, take care of your little animals and teach also the others to open their eyes for the animals, our little brothers and sisters. Seuraavan kerran tapaamme pitkässä uuden vuoden aaton lähetyksessä. Siihen asti pitäkää huolta kaikista eläimistä. Thank you and namaste from Finland. Kiitos ja namaste täältä etelästä. Laulu